Terve kaikille! Esittelen tässä KVR-varikkopukkien toiminnan ja sitä kautta niiden edun renkaanvaihdossa. Aluksi katsotaan pukeista säätö. Eli korkeuden säätö varikkopukissa on oleellinen renkaanvaihdon helpottamiseksi. Ja pukissahan on reikiä ja pyörän paikkaa voidaan säätää. Pannaan se nyt tuohon keskireikään, aloitetaan sillä. Ja pyöräkohtaisesti sitten säädettävä erikseen. No niin, sitten itse renkaanvaihto ja tässä nähdään tämän KVR-varikkopukin edut, kun se on säädetty kohdalle. Ihan alkuun on katsottu, että tänne maan ja renkaan väliin sinne jää tommonen pari senttiä tilaa. Silloin tää renkaanvaihto on helppo suorittaa. Otetaan rengas irti. Ja tässä alkuvaiheessa on tärkeää, että nämä irto-osat otetaan pois, jotta ne ei sitten putoa asentoon. Pannaan ne tuohon maahan. Sitten akseli pois. Ja akselille hyvä paikka on vasemman äänenpainottaja. Ja otetaan takapyörä pois niistä. Tässä ketju on hyvä jättää tähän takahaarukan ulkopuolelle, ja silloin se ei tule asennuksessa väliin. Kuvaa vaikka sitten tänne. Uusi pyörä paikalleen, ratas kiinni pohjaan ja sitten lähdetään asentamaan. Ja nyt tässä vaiheessa pukin säätö on tehty niin, että jarrulevy menee palojen väliin ja molemmilla puolilla holkit menee tonne takahaarukan väliin taikka sitten tuohon puristimen kannakkeen väliin. Ja sitten täällä toisella puolella ketjua ei panna tässä alkuvaiheessa paikalleen, vaan otetaan akseli, nostetaan sen verran, että saadaan akseli tuosta reikään. Ja mä katson täältä jarrupuolta sen verran, että se menee melkein pohjaan se akseli. Työnnetään takapyörä tuonne eteen, jotta saadaan ketjulle tilaa. Pannaan ketju paikalleen. Vetään takapyörän taakse, akseli pohjaan ja täältä toiselta puolelta irto-osat ja ketjun säätimen levy, rikka, mutteri pannaan paikalleen ja ketjun väliin voidaan työntää vaikka joku iso pyöreä työkalu. Ruuvimeissillä on ihan hyvä. Saadaan ketju kireelle, jolloin tämä takapyörä menee tuonne ihan eteen. Kaikki väljät sieltä menee oikeaan laitaan. Näin. Nyt on rengasvaihe.